Nyt pitäisi ihan kohta alkaa NHL 26 Gameplay Deep Mikä ihme? Gameplay Deep Dive Traileri. Nähdään ekaa kertaa NHL 26 gameplaytä. Mä nyt on tosi innoissani tästä ja jännä nyt nähdä, mitä tähän peliin on täsmälleen tehty, koska siinä julkaisutrailerissa ja infoja, mitä mulla on kerrottu, on vaan ollut se, että NHL saa dataa oikeasta NRistä. Nyt otetaan tää musiikki vähän hiljaisemmalle tohon noin. Saadaan oikeasta NRistä nyt siirrettyä peliin. Alright, mutta ei ole mitään muuta ja veskoi vähän uusittu. Mutta gameplaystä on erikseen tehty traileri, joten pakko olla myös jotain muuta. Eli todella mielenkiintoista nyt nähdä sitten täsmälleen, mitä tässä trailerissa on. Ja sekin oli tosi hämärää se, että joo, NHL saa dataa oikeasta elämästä siirrettyä nyt tähän peliin, NHL 26, mutta ei kerrottu täsmälleen, että miten se tulee vaikuttaa. Ehkä me tullaan näkemään nyt siitäkin sitten enemmän. Eli mielenkiintoisia juttuja. Milloin franchise? Joo, tänään jää franchise välistä. Mä en jaksanut tehdä tänään 2 striimiä. Mä teen vaan tän. Mä reagoin tähän NHL 26. Ensi viikolla tulee tupla franchise. Eli vedetään NHL 25 Chicago franchise loppuu maanantaina kello 3 ja sitten keskiviikkon kello 3. Kausi 4 maanantaina ja viimeinen kausi sitten keskiviikkona. Eli tupla franchise jakso sitten ensi viikolla. Mä haluan reagoida kaikkiin näihin NHL 26 trailereihin, mitä tässä nyt on tulossa näissä liveissä. Päästään äijien kanssa vähän kattoo, tai päästään kimpas reagoimaan ja kattoo, että mitä uutta on pelissä. Kiva nähdä vähän teidänkin reaktioita. Ja näette kans mun reaktiot. Kaikkeen, mitä me nähdään. Onks mitkä odotukset? No mä just sanoin, en oikein osaa sanoa nyt, että niin vähän julkistettiin gameplay-uudistuksia siinä julkisutrailerissa ja tietoja, mitä mulla on, joten we'll wait and see. Noniin, 10 sekkaa, sit lähtee. Laitetaan säädet päälle. Come on, boys. I'm Craig McMorris, and welcome to the NHL 26 Ollaan nyt nähty jo enemmän pelikuvaa. I've always loved Chell, so I am beyond stoked to introduce what's new in-game this year. Okay, Hasek maalis. The next evolution of Ice Cube. In Ice Cube 2.0, which is now powered by NHL Edge player data, whose incorporation makes your favorite superstars think, move, and play more like themselves. To take us through the details, let's pass it off to Mike Engelhart and David Pritchett. Thanks, Greg. This year, we're building on Ice Cube's defining vision of true hockey intelligence by incorporating the data-driven innovation of NHL Edge, which powers how superstars play in NHL 26. NHL's groundbreaking puck and player tracking technology uses 14 infrared cameras placed inside all 32 team arenas to capture data from sensors embedded in every puck and tags sewn into players' sweaters. In NHL 26, Ice Cube 2.0 uses that treasure trove of NHL Edge player data to impact how players perform in-game. For example, we've reviewed Ovi's historic trends and performance data, and use that to update his character's attributes and tendencies. So his skills are aligned with his real-life self. AI Ovi will naturally position himself in his place spot at the appropriate time. Altogether, that means AI players start to think, move, and play like your favorite stars. Attributes are one of the main pillars of how Ice Cube 2.0 incorporates NHL Edge data. Grafiikat on aika samannäköiset, mutta vähän erilaisia noi liikkeet. Like skating acceleration, top speed, joo, ja Edge-datasta ne saa suoraan nää pelaajien attribuutit. No tämähän nyt oli ihan selkeä. Onko Matthews Own Rank Release? Aika sytyttävä. Connor McDavid, his acceleration and speed are aligned with the stats in the real David on nopea, no nyt ei varmaan tarvii erikseen sanoa. What makes a superstar stand out is their individual tendencies on the ice, highlighting their signature moves, like Draisaitl taking sharp-angle shots on goal, and McKinnon's love for laying out the body brings her on-ice character to life. So far, we have 22 unique tendencies spanning both offensive and defensive impacts that have been crafted to make those in-game NHL players perform in lifelike fashion.
One of the big components of Ice Cube Mä oon vähän pihalla, että 2.0 saaks is ne niinku how it kaikki pelaajat presents pelaa in niinku game. ne You omat can itsensä feel it vai? as Toi you sanoi play, 22 but it äsken. really Pelaaks niinku comes alive 22 with new pelaajaa? animations and visualized mä vähän breakdowns. jäin tuohon. Expanded replay insights highlight everything from Pitää skating kelaa toi speed, uudestaan. shot speed, shooting percentage, and threat analyses on goal. New broadcast Niin ne saa näitä graphics showcase prosentteja player noihin uusintoihin, comparisons ne at on nää nyt face-offs on to ihan amp up the in-game peruspresentaatiokamaa. storytelling. Ihan kivaa niinku Speaking offline ja of, näin, mutta ei nää multi-story pelikokemukseen mulle ole replays will ikinä now vaikuttanut. highlight important sequential game narratives. We've also created new cameras to capture those big moments and give them the Uusia spotlight they replay-kameroita. deserve. Kamo äijät. The all-new goalie crease control system brings players an upgraded awareness between the posts thanks to 81 new Veskarit. animations, close-range Se on saves, 80 poke animaatiota. checks, as well as upgraded AI Mä positioning kyllä veskari vähän that gives sytyi. goalies increased control over the blue paint. Previously, Näyttää ainakin ihan extended fiksulta. animation Tää oli sequences ihan saw perseestä, goalies joo. lock into positions as the Tää action on se, moved mitä on nykyään around edes tapahtuu. them. Now, real-time reactions allow goalies to respond fluidly Joo, to changes in Hugo. puck direction Halo. with Onks split-second näillä veskarat reflexive tehdä maaleja? responses that really add Kato nyt. excitement to high-pressure En ole me moments. mikään. And if one slips past them, new No, goal okay, reactions let okay. them feel their emotions when the opposition lights the lamp. The goalie crease control system provides an increased level of realism and effectiveness to the netminders that 80 we animaatiota. know Tässä näyttää players niinku have joka been waiting for. torjunta nyt vähän niinku uudelta. We also know that the community has been wanting a more impactful approach to X Factors, so we've Uudet crafted an X-Factorit. arsenal of 28 refined and enhanced X Factors that span 5 different categories with unique animations and tactical gameplay outcomes. Each of those X Factors has 3 tiers of impact, which can be felt and seen more clearly in gameplay with new, distinct gameplay animations and presentation elements. The goal in reworking the system is to create more meaningful gameplay effects for each X Factor and ensure they bring genuine strategic differences to each game. So when Evan Bouchard fires off his Rocket X Factor, its speed and Niin power 28 may catch the X-Factorin opponent's pelissä goalie kaikki by on jollain surprise tavalla and niinku. stun them in-game. X Factors are now a formidable on-ice weapon that Mikä makes ryssy superstars lähti? truly feel like superstars. As you can see, Mut ne oli muuttanut noi X-Factor-levelit. Ei ollut enää Silver ja Gold. Se puhuu 3 levelistä. Niin X-Factorilla on 3 leveliä. NHL 26 is available for pre-order now. Okei. Mitä mieltä boys? Tää oli paljon parempi kuin se ensimmäinen traileri. Paljon parempi. Nyt saatiin paljon enemmän dataa. Se mulla meni nyt vähän ohi, että täsmälleen, kun ne kertoi tästä, että esim. Ovechkin seisoo tuolla B-pisteellä. Attributes and tendencies, Joo. so his skills are aligned with his real-life self. And AI Siis toi peli näytti will paremmat, naturally mitä mä position luulin, himself in his rehellisesti. patented power play spot Koska at the ekan appropriate trailerin time. perusteella näkyy, että ei ole niinku Altogether, oikeasti that oikein means AI mitään players start to uutta. Mut kyllä tää nyt niinku grafiikot näyttää suht samat, mut niinku uusi harhautus tossakin. Vähän uusia veskareita. Mut toi Etke-juttu, niin jännä nähdä, miten tää tulee sit vaikuttaa. Tuleeko noi pelaajat oikeasti sit vaikuttaa niin erilaiselta? Mikä oli muuten Ekin mielipide, kun pelikello siirtyi alhaalta vasemmalle ylös, oliko nykyinen vai NHL 24? Hävisin juuri, kiitos paljon 5 €. Kyllä mä tykkään enemmän sit tuolla yläkulmassa. Mua ärsyttää, kun mä hyökkään niinku ylöspäin ja sit vaikka jos on 10 sekkaa jäljellä erää, mä en voi katsoa sitä kelloa samaan aikaan, kun mä hyökkään, jos se on tuolla alhaan ruudussa. Jos ymmärrät. Mua ärsytti se todella paljon. Okei, otetaan tuota chattiin nyt. Hei, mä unohdin katsoa. Katsotaan, mitä täällä EAN chatissa jengi. Buu, NHL2, okei. Ällää tulee. Ei toi, en mä tiedä. Mulla tuli tosta positiivisempi fiilis kuin siitä edellisestä. Kysytään teiltä. Mitä mieltä te olette tosta trailerista? Laitaanko me tälleen junnutyyliin? Oliko hyvä vai huono? W vai L? Noin, siellä on kysely. Periaatteessa tai etkedata ja tää, että pelaajat liikkuu niin kuin ne liikkuu oikeasti. Ainakin jotkut, niin tää nyt vaikuttaa vaan niinku 1v. No kyllä tää vaikuttaa kuitenkin hutissa Bia Prossa. To inform key player attributes like skating acceleration, top speed, Joo, tossa oli noin. slapshot power. Onks tässä ne tää tendencies meni mut vähän ohi. Highlighting their star standout is their individual tendencies on the ice. Highlighting their signature moves, like Draisaitl taking sharp angle shots on goal, and McKinnon's love for laying out the body.
Niitä heittää esimerkkejä, että Raisaattel tykkää vetää nollakulmasta. McKinnon tykkää taklaa karvauksessa, en oo mutta tota ikinä huomannut. Tässä on nyt 22 tendencies, eli niillä on tällä hetkellä pelissä 22 tommoista juttua, mitä ilmeisesti eri pelaajat tekee. Se on aika vähän loppujen lopuksi. Meinaatko, että 22 eri pelaajalla on tommonen oma? No joo, tää on tosi vaikea. Pitää mennä kattoo peliin sitten. Saa pelin, niin nähdään paremmin, että mikä toi täsmälleen on. 74% sanoo W chatissa. Joo. Ei toi munkaan mielestä mikään rehellinen L ollut, mut luetaan vähän teidän kommentteja, mitä te sanotte. Seuraavaksi tulee varmaan se Hutti ja Biapro. Biapro kiinnostaa sit varsinkin. Se pitäisi olla melkein tässä täysin uusi, niin nähdään vähän mitä siellä on sitten. Yleensä kaikista pelimuodoista tai noista Biapro, Hutti tulee traileri, gameplay tulee traileri ja totta kai se julkistus. Traileri sitten. Ihan sama, kunhan tillikat emme joka toisella inee. No joo, se on kyllä totta. Mun mielestä sopivasti fresh juttu. Ei liikaa uutta, ettei hajoa homma käsiin. Riippuu paljon myös millainen tulee ne seasonit sun muut toimimaan. Niin, jep, me ei tiedetä pelimuodosta vielä kauheasti. Etke-data on kyllä kaikilla, kun käy kattoo NHL nettisivuja. Niin toihan avaa kyllä EAlle ihan sikan mahdollisuuksia niin saada tyyliin joka pelaajalle se, mutta kun noi puhuu vaan niin 22. Mä en tiedä sekoitaanko mä ton sit vähän. Vaikka mä ihan hyvä on englannissa, niin mä en ihan täsmälleen ymmärrä, mitä ne tarkoitti tolla. Mutta joo, ei tässä. Mä yritän katsoa vähän näitä peliklippejä vaan trailerissa. Tää oli sytyttävä toi Matthewsin Toadregi. Kattokaa nyt, Aika nopeasti lähti. McDavid on nopea kuin mikäkin. Näissä klipeissä näyttää suht samat peli. Yritän vaan katsoa silmällä, mitä mä näen. Noi X-Factor-ikonit on pelaajan alapuolella, huomaatteko? Tai tossa niinku lukee X ja Brad, että näkee niinku, että sulla on X-Factor. Ja sit toi saman tien tape to tape. Ai niitä, sori, te ette näe. Sori. Sori. Näytetään uudestaan. Niin no X-Factorit, kato, näkyy noitten pelaajien alapuolella nyt. Tossa ihan vaan niinku in-gameissa kanssa. Tommosia pieniä visuaalisia juttuja. Nää veskarit oli ehkä semmonet niinku huomattavimmat jutut. Toi oli kyllä ihan täysin imasu. Mut joo, jännä nähdä. Kato, noi välkkyy koko aika pelaajia alapuolella. Toski Gentsel tulee läpäriin, vetää rystyllä. Sillä aktivoituu X-Factor. Joku Pressure Plus, mikä ihme se on, ja veskarilla aktivoituu. Mitä missasin tästä trailerista? Mä laitoin trailerin tonne description, jos haluatte katsoa ite, niin käykää tsekkaa. Siis palkkakattohan olisi ihan huikea hutti, jos semmonen tulee. Aika kova homma kaikille saada noin persoonalliset liikkeet tonne. Aluksi varmaan vaan tähtipelaajilta. Veikkaan, että niitä lisätään päivityksissä uusille pelaajille. Jep. Se tieto, mikä mulla on, niin siinä just luki niin nimenomaan Superstars. Mutta ei sitä sanottu silleen, että joo, ei tuu muille. Mutta siinä niin painotettiin Superstars. Eihän tuntia se todennäköisesti just meinaa, että se on niin supertähdille. Mut joo, alright. Mä jätän tähän. Eipä tässä nyt muuta. Tarvii joka framea tästä trailerista käydä uudestaan läpi. Mä jätän tosiaan trailerin tonne linkin deskiin, videon deskiin, päästä sieltä näkee traileri itse ja Joo, en mä tiedä. Mulla tuli kyllä pelillisesti vähän niinku positiivisempi fiilis tästä. Mun mielestä toi näytti in-gameissa toi peli ihan smoothilta jopa. Mutta jäädään odottaa. Seuraava traileri tosiaan Hutti tai Biapro, niin nähdään sillä. Mutta jatketaan ensi viikolla, boys. Tosiaan NHL 25. Viimeiset livet franchise Chicagon kanssa. Laitetaan GM-takki päälle viimeistä kertaa. Ja sitten aina kun tulee näitä trailereita, te näette, että EA julkaisee trailerin, niin mä reagoin niihin myös täällä livessä. Alright.
Kiitti kaikille. Ja